No niin, no niin. Vuoden tauon jälkeen Festivilla Vaasassa on jo itse asiassa lähtenyt käyntiin ja yksi tapahtuman arkkitehtejä täällä Nina Svartsjö paikalla. Hei, ihan alkuun Nina, ei puhuta tapahtumasta, vaan mitä sulle kuuluu? Kiitos, oikein hyvää. Mukava tulla taas tänne festivillaan. Joo, viime vuonna tosiaan oltiin täällä kanssa ja tänään ollaan menty vähän eri rakenteella tänä vuonna. Ilmeisesti täällä eilen itsekin saavuin paikalle, niin oli oikein hyvät festarijuhlat jo käynnissä. Niin mitäs eilen tapahtui ja mikä oli tunnelma? Joo, meillä oli eilen tämmöinen arki-illan alkufesti. Aivan mukavasti oli porukkaa liikenteessä. Meillä oli stand-up-komiikkaa täällä ja kaksi aivan upeaa tribuuttibändiä. Mahtava meininki. Mahtava kuulla, eli hyvä semmoinen lämmittely tälle päivälle. Sulla on paljon kanssa hommaa, tai oikeastaan kaikilla täällä on, ja nyt rupeaa näyttää, että on vähän tilanne rauhoittunut, eli kertoo siitä, että suurin osa varmaan ainakin tässä pihalla on valmista. Niin mikä on tällä hetken tilanne järjestelyjä suhteen, onko kaikki aikataulussa ja kunnossa, ja mitä työtä se on vaatinut? Paljon on työtunteja takana, ja mahtavaa duunia on kaikki tehnyt. Täällä on venytty moneen suuntaan, ja hyvällä mallilla on tällä hetkellä, odotellaan iltaa. Paljon on vielä tekemistä, mutta ne on sitten semmoisia juttuja, mitä pystyy tehdä juuri ennen kuin portit aukeaa. Jes, ennen kuin mennään tämmöisen käytännön ohjeisiin, niin mitäs sä oot varmasti tänään illalla työn touhussa, mutta mitä mieltä tuosta artistikattauksesta? Siellä on aika laidasta laitaan isoa nimeä ja eri tyyliä, niin varmaan kaikille jotain. Onko itsellä jotain odotuksia? No siis todellakin, kuten sanoit, niin monenlaista ja kaikille jotain. Ja en osaa sanoa, että ketä eniten oottaisin, koska kaikki on niin kovia. Kyllä, kaikki pääsee katsomaan. Hei, tosiaan me ollaan täällä rannassa ja maisemat on mahtavat, niin onko antaa mitään semmoisia käytännön ohjeita tai jotain, mistä löytyisi ohjeita, jos ehkä semmoista, ketkä ei ole Vaasasta tai onkin Vaasasta, ei ole täällä käynyt aikaisemmin, niin miten tänne kannattaa tulla ja löytyykö jostain jotain lisäohjeita? Osoitteet tietysti löytyy netistä, mutta anna vähän pientä selkoa siihen. Joo, eli meidän somekanavilla löytyy lisäohjeita, että jos vielä muistelee, että miten se nyt olikaan. Mutta käytännössä niin kannattaa tulla hyvissä ajoin paikalle. Semmoset kamppeet, että mennään sään mukaan. Ainut asia, mihin me ei voi vaikuttaa, on se, että minkälainen sää on. Jos tulee vettä, niin ihan rohkeasti ne kumpparit jalkaa ja sadetakki päälle. Ja sitten se, että jos tulee kävellen, niin täällä on tuo pääportti, mistä pitää tulla. Jos tulee autolla, niin voi jättää vaikka tuonne Elisa-areenalle sen auto ja tulla sieltä alikulun kautta. Pyörällä on hyvä tulla. Kyllä. Eli tänne vaan kaikki. Viimeisenä oikeastaan mainitsikin tuosta, sosiaalinen media on taas aktiivinen, että vaikka tänään ei jostain syystä tänne pääsisi, niin kannattaa seurailla sieltä tunnelmia, jos jossain muualla on, mutta onko antaa mitään ohjeita vielä, että miten jos haluaa tänä illalla sosiaalista mediaa käyttää, niin onko jotain tiettyjä hashtagia tai kaavoja, että miten pääsee osaksi näyttämään omia tunnelmia tuonne maailmalle? Joo, eli meillä on tämmöinen skriini täällä ja jos haluat sen oman kuvasi sinne skriinille näkyviin, niin hashtag festivilla, niin niitä sitten näytellään ja muutenkin, niin kannattaa seurata sitä Instaa ja Facebookia ja niin. Somettakaa, se on kivaa. Sillä jaetaan kaikille kavereille ja meillekin niitä tunnelmia, että kuinka mahtavaa täällä on. Kyllä, ja tosiaan sillä hashtagille päässä oman kuvan lavalle todennäköisesti, niin se ei ole huono ollenkaan, kun tuohon screenille tärähtää. Mutta täällä on kaikki suhteellisen ok, ja sä lähdet jatkaa vielä hommia, ja me odotellaan, ja loistava ilta tulossa, vai millä fiiliksille? Kyllä vai, loistava ilta tulossa, ja kaikille lämpimästi tervetuloa. Kiitos ja tervetuloa.